Olen lukenut uusimman blogini, Marsin ja Pluton sodanjulistus, äänitteeksi, jotta voit kuunnella sen, missä ikinä menetkin. Tervetuloa blogini pariin. Marsin ja Pluton sodanjulistus. Taisi tulla vähän raflaava otsikko, mutta Marsin siirtyminen vesimieheen Pluton asteisiin ystävänpäivänä ei kuulosta kovin ystävälliseltä. Tapahtuuko jotain ratkaisevaa tuolla taistelutantereilla tai Euroopan suurimpien kaupunkien valtavissa mielenosoituksissa. Tunnelma on astrologisesti katsoen enemmän kuin räjähdysherkkä ja osuuhan tuo kuvio Suomen syntymäkartan keskitaivaalle sopivasti uuden presidenttimme alkumetreillä. Jännittävämpää virkakautta ei voisi kukaan vasta valitulle pressalle kuvitella astrologiankaan valossa. Toivotaan ja rukoillaan uudelle ylipäällikölle malttia ja viisautta rakentaa tulevaisuutta rauha-hengessä, kuten hän valituksi tultuaan jo ehti lupailla. Siirrytäänpä nyt kuitenkin maailmanpolitiikasta ruohonjuuritasolle, sillä loppujen lopuksi rauhaa maahan tai maailmaan ei pysty rakentamaan yksikään valtion päämies. Jokainen ihminen saa ihan itse päättää, elääkö rauhan vai sodan maailmassa. Tällä viikolla olisi enemmän kuin suotavaa elää rauhassa, itsesi ja kaikkien kohtaa mies ihmisten kanssa. Kuulostaa yksinkertaiselta ja ehkä helpoltakin neuvolta, mutta ystävän päivänä tarkentua Marsin ja Pluton yhtymä vesimiehessä haastaa jopa henkisen tason korkeimmat mestarit olemaan hereillä omien reaktioiden kanssa. Voit valita, käytätkö tämän viikon pysäyttämättömän latauksen oman päämääräsi toteuttamiseen vai sodan julistamiseen ja varmaan häviämiseen. Vihan tunne on erittäin arvokas osa persoonallisuutta henkisen tien kulkijalle. Ilman tätä alkukantaista elementtiä emme olisi säilyneet hengissä, emmekä säilyisi tänäkään päivänä. Jokaisen omaa polkuaan kulkevan etsijän on uskallettava tuntea ja ilmaista vihaa tilanteessa, joissa joku ihminen tai taho asettuu etsijän polulle poikittain. Jokaisella meistä on omat alitajuiset kuoleman pelkomme, jotka tiedostamattomina hidastavat ja joskus jopa pysäyttävät henkisen kehityksemme ja elämän tehtävämme suorittamisen. Elämä ei kuitenkaan koskaan pysähdy, eikä se anna sinullekaan sitä mahdollisuutta. Viime kädessä tulemme aina täysin vääjäämättä kohtaamaan ja lopulta voittamaan jokaisen pelkomme pelkäämällä jotain ihmistä, asiaa tai tapahtumaa, kutsumme sitä luoksemme. Jos pelkäät koiria, hyökkäävät ne kimppuusi moninkertaisella todennäköisyydellä koiraa pelkäämättömään verrattuna. Pelkäämällä sotaa, tautia tai hylätyksi tulemista, kutsut sitä tapahtuvaksi ja se tulee vääjäämättä tapahtumaan ennemmin tai myöhemmin. Hallitsematon mustasukkaisuus on menettämisen pelkoa ja jokainen tietää, että se johtaa eroon täysin poikkeuksetta, ellei fyysiseen eroon niin sitten henkiseen. Lähes jokainen ihminen on todistanut tällaista tapahtumaa omassa elämässään. Kutsumme menetystä luoksemme, kohtaamme sen ja sen jälkeen selviämme siitä. Usein selviämiseen itselle, rakkaan tai muuten merkittävän ihmisen tai vaikka omaisuuden menettämisestä tarvitaan vihaa. Vihan tunne tulee korvaamaan tai peittämään pohjattoman surun tai tuskan. Viha on ensiapupakkaus pahimpia pelkoja kohdatessamme. Tiedostamattomana viha kohdistuu pelkomme toteuttajaan, jonka olemme alunperin perin kutsumalla kutsuneet elämäämme auttajana ja parantajana matkallamme kohti rauhaa ja ykseyttä. Tämä viikko on yksi voimakkaimmista vihan ilmentymisen aikajaksoista, jonka aikana voit tehdä koko ihmiskunnan tulevaisuuden kannalta tärkeää rauhantyötä omassa elämässäsi. Rauhan rakentaminen elämääsi vaatii suurta rohkeutta tehdä valtavalla luottamuksella täysin itsenäisiä päivittäisiä ratkaisuja muiden reaktioita pelkäämättä. Mitä enemmän joku hermostuu sinulle itsekkyydestäsi sitä suuremman työn olet tehnyt tuon ihmisen henkisen kehityksen ja maailman rauhan eteen. Olisiko sinusta rauhanajan presidentiksi omassa elämässäsi pelkoja kohdatessasi? Voittaako viha vai rakkaus? Vihassa on aina rakkauden sinetti, ja tiedostettu viha on puhtainta rakkautta. Tiedostettu viha on pysäyttämätön voima kulkea omaa polkuasi jolloin et tarvitse vihallesi mitään muuta kohdetta. Toivotan sinullekin malttia ja viisautta kulkea rauhan tietä oman elämäsi presidenttinä. Oppaaksi tälle vaativalle matkalle suosittelen salaiset voimasi paljastavaa sisäinen soturi tulkintaa. Terveisin astrologi Seppo Tanhua.